Tervehdys vaan nyt kaikille katsojille ja tervetuloa katsomaan uutta Polaris-videota. Tällä kertaa ajataan pitkästä aikaa vähän tällä 570-kympisellä Polaris Sportsmanilla. Kyllä se nyt on ihanaa, kun sataa viimeinkin lunta ja on vähän pikkupakkanen. Eli tällä kertaa olisi tosiaan luvassa pitkästä aikaa vähän tällä 570 Polariksella ajelua. Tää ei ole mun oma, vaan tää on mun isän siskon miehen mönkkeri, eli tää on mulla lainassa. Kyllä mä oon aina silloin tällöin tehnyt videoita, eli viime talona tuli pari telavideoa ja kesällä tuli yksi polttopuun kuskausvideo. Ja tänään mä ajattelin ajaa tällä pitkästä aikaa sen takia, että täällä sataa viimeinkin lunta ja on vähän pikkupakkanen. Eli mukava keli ajella. Tää on tosiaan tämmönen 60 mönkkäri, traktorimönkkäri. Se on kilpi, mä oon vähän teipannut sitä, mutta siis kilvissä oleva. Käsittääkseni vuosimallia 2019, eli suhteellisen tuore paketti vielä. Lyödään se nyt käyntiin, eli se on nyt siellä parkilla ja käsijarrukin on päällä ja lyödään se tosta sitten. Näin. Mä kerkisin jo tähän ajamaan, niin moottorin lämmöt on jo ihan hyvät. Eli tästä kehtaa sitten lähtee heti ajamaan L-vaihe päälle ja mennään tosta to kasan yli noin. Tää on se samainen pelto, missä Kawasaki kilkkasi silloin kiinni. Vähän pelottavaa. Toivottavasti polle ei kilkkaa. Se olisi vähän isompi operaatio ehkä. Ihan kauheasti täällä ei vielä lunta, mutta on täällä sillain, että tää on ihan hauska käydä ajaa. Tähän mönkkeriin on tosiaan lumitelatkin olemassa, mutta ne ei ole vielä kiinni. Tehdään semmonen pieni kikka, laitan se parkille ja lyödään tosta takaveto päälle. Voi tehdä hommasta astetta hauskemmin. No on tää sen verran, että ei tää sillain ihan kauheassa luisussa mene, kun peräpää vähän uppoo tonne. No kyllä täällä on lunta kuitenkin parikymmentä senttiä suunnilleen. Eli odotellaan tässä semmonen viikko pari, että tulisi lisää lunta. Ja sit vois lyödä tähän ne telat kiinni. Tehtiin aikanaan tän mönkkeri omistajankaan vähän semmonen diili, että mä saan aina välillä ajella tällä ja kuvalla videoon, kun mä tankkailen ja sitten autan niissä huoltohommissa, eli muun muassa telojen vaihtamisessa. Voisin mönkkärin omistajalle tehdä joku päivä yllätyksen ja asetaan ne telat valmiiksi jo talveen varten. Meneepä tähän nyt muljussa. Ja hauska peli. Oli tosiaan loppusyksystä lainassa se Kelion konehuollon Polaris Rangeri. Se oli kyllä aika hauska peli, mutta kyllä mun mielestä tää 570, tää pikkuvelikin. Niin sanotusti. Niin kyllä tää on mun mielestä kans aika hauska peli. Eli joo. Ei siinä Rangerin hytis ei saa ihan tällaista vauhdin tuntua, mutta jos pitää vähän enemmän ajella, niin silloin se on kyllä ihan hauska. Että tässä tulee pikkuhiljaa vähän vilponen. Kahvan lämpärit olisi kova sana. Taittuuks tää täältä? Nyt ollaan takaveto päällä ojassa, katsotaan meneekö tää täältä, kai se menee. Kyllä tää on ihanaa, kun alkaa puissa olemaan pikkuhiljaa lunta. Mutta mun puolesta lunta saisi tännekin tulla kyllä semmonen 20 senttiä ainakin nyt alkuun lisää. Täällä on vähän taas näitä nuupalla olevia tällaisia puiden tynkiä tai mitä ne on jo. Vähän tommosia risuja. Muutama risu uskoi jo. Takaveto päällä muuten perkaa aika nätisti. Eli nyt on AVD päällä. Ohjaus ehkä vähän jäykistyy. Ja nyt se totta kai liikkuu paljon ripeämmin. Eikä kone kierrä enää ihan niin paljon. Tää on kyllä oikein kaunis tällainen pieni pätkä. On tätä aika paljon tullut ajeltua, mutta hienoa mestaa jaksaa aina ajaa. Sehän on tossa takaveto taas päällä. Olisi jännä, kun Polariksessa on vaihdettu, että onko tosiaan niin kuin takaveto, neliveto vai turf. Eli takaa pyörii vaan yksi rengas. Ja olisi aika jännä, kun jos tän saisi etuvetoseksikin. Miettikää etuvetosella ajalla tällaisella pollolla. Siitä vähän pieni projekti. Ootellaan vähän, että tulee lunta lisää ja ehkä se jää saatas viimein kantamaan. Ja sitten sinne voisi alkaa urailee jäärataa tällä pollella. Jos hienoa kanssa, jos olisi lunta mettäs hyvin, niin sitten pääsin niin teloon sinne ihan metikköön ajaa, mutta siellä on sitten vähän ehkä liikaa niitä kantoja, että lunta saisi tulla kyllä tosi paljon, jos se kehtas mennä. Kyllä mä sanoisin, että tää 60 on ihan tarpeeksi riittävä vauhti tällaiselle mönkkärille.
Mitenkä täällä on jotenkin tämmöstä kauheeta jälkeä aina mutkissa? Eikö täällä ole joku pysynyt omalla kaistallaan vai mikä tää homma on? Siitä vaan. Kyllä tää tuntuis vähän olevan tämmöstä työmönkkäri väärinkäyttöä, kun täällä vaan hauskaa pidetään, mutta no. Täytyy aina välillä vähän käydä latailemassa akkua ja näin, vai miten se meni? Kyllä tää on hienoa asua Suomessa, kun täällä on tällaisia hienoja mettäteitä. Kyllä mä tykkään. On kyllä hauskaa ajella, mutta järki pitää pysyä päässä, ettei vedä liian lujaa mutkaan. Sitten käydään katon kautta ympäri ja se voi tehdä vähän kipiää. Ajellaan nyt tänne pellolle vielä. Tähän pellolle loppu nyt GoProsta sitten akku. Ilmeisesti pääteltäis tää video nyt tähän. Täytyy vähän odotella, että tulisi lisää pakkasta ja tätä luntakin saisi vähän, ainakin mun puolesta sataa lisää, niin sitten voisi asennella sinne lumitelat alle ja totta kai sitten vielä keulaan se lumiaura. Ja sen jälkeen sitten pitäisi varmaan jäälle alkaa jäärataa aurailee, mutta annetaan se järven nyt jäätyä vielä viikko pari, että se jää varmasti sitten kestää. Mutta tää puolella video olisi nyt varmaan tässä, eli palaalkaamme jokin päivä asiaan. Kiitos videon katsomisesta. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Kiitti, hei.